Jokainen valtuutettu voi edistää haluamansa asiaa tekemällä valtuustoaloitteen. Aloite voi koskea mitä tahansa asiaa, mutta niiden eteneminen ei ole mitenkään automaattista. OAJ:n paikallisyhdistys voi ehdottaa tai suorastaan valmistella niin sanotulle sopivalle valtuutetulle aloitepohjaa, jonka hän voi esittää omanaan sopivassa kohdassa. Hyviä aloiteaiheita löytyy OAJ:n areenasta ja toimiston väki mielellään auttaa tekemään hyviä pohjia.